Teurastaja tässä, terve. Discmanialta on tullut kaksi tämmöistä pienempää laatikkoa. Ja voitaisiin yhdessä kurkistaa, että mitä sieltä on tullut. Avataan vaikka ensin tämä pienempi. Mitä sieltä Discmanian karkkikaupasta on lähetetty. Olettaen, että näissäkin on jotakin karkkia sen kiekkoherkun lisäksi. Nythän se selviää. Oo. Täällä on kuitti, kaksi itemia. Ja niiden hinnat selviää tuosta. Karkkia ei vielä näe, mutta jospa se on tuolla kiekkojen alla. Nämä on varmaan samoja, niin otetaan ne tuosta heti esille. Täällä on myös kiekkojen lisäksi tämmönen Reinvent Your Game Discmania Originals tarra. Tästä ehkä voi päätellä tai sitten ei, että nämä on Discmania Originals sarjan kiekkoja, mitä täältä tuli tilattua. Ja täällä on se karamelli myös, mitä kovasti odotin. Eli Marianne karkki. Ja muuta ei täällä laatikossa ole. Panhan tämä siis tuosta takaisin tuohon, tai panhan se pois. Mitä täällä on sitten? Discmania Bar stämpillä. Ja näyttää olevan tommonen rainbow stämpi. Ja toinen on myös bar stämpillä. Ja keltainen kiekko ja oranssi kiekko. Ja tässä on tämmönen vihertävä stämpi keltaisen kiekon päällä. Todella maukkaat väriyhdistelmät. Tuo vihreä sopii yllättävän hyvin kyllä tähän keltaiseen. Ja oranssin sopii varmaan mikä tahansa. Tämäkin on hieno tämä rainbow stämpi tässä. Ja nämä on muistaakseni B2. Tarkistetaan. Kyllä, B2. Made in Sweden by Discmania. Eli nämä on sitä Flex 2, mutta näissä on sitten vähän hienompi tämä. Tai hienompi ja hienompi. Erilainen stämpi. On tämmöiset Discmania Bar stämpit. Nämä on vähän, näitä ihan tuolla kaupan hyllyllä niin useasti näin näitä bar stämpiä. Niin nämä on vähän erilaista sitten. Ja sieltä sai valita värin ja että minkälaista väriä ottaa. Stämpin väriä en muista, oliko sekin siinä listattuna vielä, mutta kiekon väri varmasti sen sai valita. Jos en muista väärin, niin siihen stämpin väriinkin pystyy vaikuttamaan. Mutta pari kappaletta näitä tuli tilattua. B2 mulla alkaa olla jo niin paljon, että minun pitäisi varmaan opetella puttaamaan sillä B2, että saisi niitä myös käyttöön sitten, eikä ainoastaan keräilypuolelle. Sitten on tämä toinen luota. Avataanpa tämä sitten. Tässä onkin paljon teippiä. Katsotaan, mistä tämä saapi sillä nätisti auki. No, ei muuta kuin lähdetään purkamaan vähän joka puolelta. Se on aina hyvä, että on niin hyvin pakattu ja hyvin teipattu. Niin ei ainakaan keikot jää tuonne matkan varrelle sitten mihinkään. Siellähän saattaa joku jollakin muuten kiinnostaa tämmöiset keikot. Paketit aukeaa matkalla. Tässä on kyllä niin paljon teippejä, että mä olisin ollut jopa viisasta avata jopa ennen tätä unboxausta, mutta mä just kävin nämä hakemassa tuolta postista ennen kuin tätä alettiin kuvaamaan. Nämä tuli kyllä aika nopeasti sitten kaiken lisäksi, että nyt on tuo just meneillään se tuo Mystery Box-kausi ja sitten on ollut vasta Black Friday ja kaikki joulupaketteja liikkuu varmaan paljon, niin siellä on Oulussakin on tämmöisiä väliaikaisia pakettipisteitä sitten avattu ympäri kaupunkia, että koska näihin normaaliin kiinteisiin postin toimipisteisiin ei mahu. No niin, se lähti auki. Kovalla työllä, mutta hyvää kannattaa odottaa ja työtä kannattaa sen eteen nähdä. Mitäs täältä löytyy sitten? Putteri. Tämmönen Eagle-stämpillä oleva. Eagle McMahonin stämpi. Ja tämä on lisäksi myöskin kiekkona, tämä on Logic, Made in Sweden. Logic on sitä Evolution-sarjaa, eli tämä on varmaankin tehty alun perin siellä Latituden tehtaalla. Ja onko täällä, katsotaanpa kuitista sitten, että mikä Logic tämä on, että onko tämä ainakin vaikuttaa hardilta. Eli semmoista jäykemmältä muovilta selkeästi. Hieno kiekko.
Sitten tää on yllätys, yllätys. Toinen, mutta vähän erilaisella stämpillä. Tässä on tommonen rainbow-stämppi. Tässä on tommonen vihreän värinen stämppi. Olisiko täällä kolmas vielä? Kyllä. Tässäkin on rainbow-stämppi. Eikö, tässä on vähän erilainen. Tässä on varmaan joku... Tässä on niinku enemmän rainbow ja tässä on vissiin semmonen... Onko se Jelly Beam vai mikä? Että ne ei mene ne värit. Tavallaan siinä on sateenkaarin väri, mutta ne ei mene niinku sateenkaarin järjestyksessä, vaan sitä väreä on siellä vaikka miten. Katsotaan vielä se kiekon laatu, että oliko ne hardeja vai mitä ne oli. Nämä on kuule Hard Exologic. Ja kyllä, täällä on saanut sen stampin värin myös valita. Kiekon väri on kaikissa valkoinen, sen olen valinnut. Ja sitten on ollut tuo stampi, täällä on Green Shatter ja Jelly Bean ja Rainbow. On kyllä maukkaita kiekkoja nämäkin kaikki. Tämmösiä mulla ei muistaakseni ole yhtään tämmöstä Eagle-stämmillä olevaa kiekkoa, mutta nyt on. Pannaanpa ne tuohon. Ja karkkia. Oliko täällä? Oho, on täällä karkkia. Nyt sai tuplasti karkkia, kun oli kaksi pakettia. Ja täällä on myös tämmönen Reinvent Your Game Discmania Original Starra. Näitä tuli nyt kummastakin paketista samanlainen. Ja muuta ei tässä pakkauksessa ollutkaan sitten. Mutta olihan sitä tuossakin. Nyt on puttereita taas ladattu lisää. Ja sieltä mysterilaatikoistahan itselle tuli Logicia kans, niin jonkun verran sitä Logicia olen aikaisemminkin heittänyt. Elikkä tätä kiekkoa. Tämä on vähän matalampi ja tässä ei ole piidiä. Semmoinen alivakahko suora putteri. Tämä on aika suora. Mutta jos pistää meikän tekniikalla niin lujasti sen, niin se kääntää vähän yli kyllä. En muista tarkkoja lentoarvoja, laitan ne ehkä tuohon johonkin. Ja sieltä varmaan selviää, että se saattaa olla vähän alivakkaa se putteri. Sitten lento P2-osia, ihan vain sen takia, kun näitä oli saatavilla tämmöisellä Discmanian Bar Stampillä, niin piti pari hommata. Tämmöiset keikot tuli tällä kertaa ja kiitos, kun katsoit tämän videon ja ei muuta kuin hyviä heittoja sulle ja hyvät jouluodotukset. Se on moro.